Good morning! Hyvää huomenta, ihmiset, hyvät, hellät, nyssykät. Joo. Kyllä, oli jännittävä ystävänpäivä. Oli muutenkin viime viikko aika jännittävä viikko. Reilu viikko sitten. Niin käytiin uimassa ja yksinkertaisesti tuntui siltä, että meikäläinen meinaa hukkua. Käytiin ekaks huljuttelemaan semmos vähän pienemmässä altaassa ja sit mentiin iso altaaseen, mistä voi hyppiä. Pääsin sinne altaaseen, niin aloin uimaa siellä, niin musta tuntui, että mä vaan vajoon sinne veteen, että se vesi tuntui niin raskaalta. Ja mä oon ihminen, joka on aina rakastanut uimista, rakastanut vettä ja tälleen näin. Niin menin vedessä aivan pakokauhun partaalle, eli kirjaimellisesti rikoin veden pintajännitteen. Ekaksi uitiin yhdestä päästä toiseen päähän ja sit mä sanoin Mialle, että nyt ihan oikeesti, että mun on pakko nostaa tätä vedestä pois. Mä en, tästä ei tule yhtään mitään, että mun on niinku oikeesti pakko kävellä pois täältä, että mulla on ihan sikahuono olo. Ja sit Mia sanoi, että et, kyllä me nyt jumakauta uidaan tonne takaisin, tonne toiseen päätyyn, että sieltä pääsee niinku hyvin ylös, että älä nyt niinku mene tommoseen pakokauhuun tyyliin. Ja sit mä olin, no en varmaan, ja no sitten mä suostuin ja lähdin uimaan ja puolesvälis matkaa, niin mun niinku pää upposi sinne veteen ja aloin haukkua sitä vettä tyyliin suuhun ja tuntui, että mä meinaan hukkuun. Ja. Sitten loppujen lopuksi pääsin sinne päätyyn, nousin ylös, takareidet ihan maitohapolla, laatta meinas samaan aikaan lentää ja heitti päästä ihan jumalattomasti. Ja kesti ihan sikakauan palautua tästä niinku olotilasta. Ja mä veikkaan, yksi mikä tähän on ollut syynä, niin on ollut se, että meikäläinen on pidemmän aikaa käyttänyt aspiriinia ihan vaan olevinaan siihen, että kun on puutumisia sun muita ollut. Ja aikanaan joskus puhuttiin, kun jengi käytti niin kuin esimerkiksi testosteronia sun muuta, niin veri paksunee niin paljon, että sen rinnalla kannattaisi käyttää niinku tyyli lasten aspiriinia, vähän niinku dispiriinia. Niin käytin sitä sitten siinä sen rinnalla, ja sitten myös mulla oli joskus aikanaan, kun oli tullut pukamia, niin siihen oli yksityinen lääkäri oli suositellut hetkellisesti käyttää aspiriinia, no, mutta kun tämähän nyt ei jäänyt sit hetkelliseksi mulla, vaan mä ajattelin, että kun jalat puutui, eli kädet puutui, eli että tää on nyt jotain verenkiertojuttua. Ja sitten käytin pidemmän aikaa, josta johtuen sitten tämä vaikutti minun verenkiertoon jollain tavalla niin myös, että mulla on varmaan mennyt sitten jotain muuta kehossa rikki, kun viikon verran sitten niin kuin perse alkoi kirjaimellisesti vuotamaan. Tämän uintireissun jälkeen ei kestänyt kauankaan, kun peppuni alkoi vuotamaan. Ja sitten ulosteen joukossa oli kanssa verta ja ihan runsaasti. Ja sitten hakeuduin tuonne Hartmanniin ja anaaliini tutkittiin ja sieltä ei sitten löytynyt enää ulosteesta tyyliin mitään, että se sanoi, että syvemmällä on ollut pari peräpukamaa, mitkä ovat menneet rikki. Eli mulla on ollut syväpukamat. Ja nyt on olotila paljon parempi, kuin jätin sen koko aspiriinin vekka. Ja huomasin, että niinku mulla aikaisemmin uimisestakin, kun me ollaan käyty vauvauinnilla, joka kerta kun mä oon mennyt altaaseen, niin musta tuntuu, että mun keuhkoihin tulee hirveä paine, niin se paineen tunnekin hävisi. Mut sen mä sanon, että ton keissin jälkeen
Mun 2014 ollut viimeksi. Mä oon silloin ollut, olin naturaali ja mulla oli isoimmat massat silloin. Mä painoin 108 kiloa. Ja silloin mä meinasin, niin kuin, musta tuntui, että mä hukun järveen. Ja mä jouduin, mä olin niin ponttoonilta, hyppäsin veteen ja jouduin tulla äkkiä takas. Koska tuntui, että mä vaan niin kuin vajoon sinne veteen. Ja nyt tuli tää sama tällainen tunne. Ja jollain lailla jännitys tuli vettä kohtaan. Elikkä joudun kirjaimellisesti vähän niin kuin opettelemaan kuin pieni lapsi pakokauhuista pääsemistä pois ja uimaan uudelleen. Heitinkin Mialle, että Mia saa opettaa. Miten noloa onkaan? Kuulostaa niin jotenkin. Mä jotenkin säikähdin tästä keissistä ilmeisesti jonkun verran, että eilen kun oltiin vauvauinnilla, siellä ei nyt tarvitse hirveästi uida, koska se on sen verran matalaa se vesi, että siellä pystyy kävelemään, mutta siellä yritin, niin mä oon vuosia uinut väärin. Eli mä uin käsillä sammakkoa ja jaloilla porskutan, kun joku kroolaaja. Eli mä rikon koko aika pintajännitteen. Että sama, kun opetellaan uimaan, niin mä uin kuin joku satanan koira, niin pitää opetella tämä uudelleen. Mut joo, mun piti nyt käydä tossa terkkarilla, mutta oli niin itsepäinen. Piti käydä kilpparitkin mittauttaa. Niin olin sitten tohon terkkarille menossa, mutta tossa terkkarilla, mihin asemalle minä menin, niin siinä ei ollutkaan laboratorioa. Niin skippaantui sitten huomiselle toi terkkarille meno. Kyllä. Ja tällaisia storeja. Joten bulkkinihan on kulkenut mahtavan hyvin. Olen tehnyt osittain pätkäpaastoja tällä hyvällä bulkilla, koska mulle ei kirjaimellisesti oikein ruokaa maistunut. Olen yrittänyt kyllä syödä, mutta ei jotenkin vain uppoa. Sitten tää koko keissi, mikä oli tää kakkakeissi, niin musta tuntuu, että mut tulee koko aika vaan samalla lailla, kun tuli kilpparin vajaatoiminta, niin kehosta puskee kaikki ulos. Ja nyt niin kuin on keho alkanut toimia normaalisti, näistä pätkäpaastoista on ollut apua. Mutta painoni on tippunut. Eli nyt ollaan sieltä 110 lukemista tultu 104 kiloon. Ja viimeksi kun on joku kuntotsekkivideo, minkä mä oon tehnyt, niin olisikohan mun paino ollut siinä varmaan 105 luokkaa, mutta niin kuin lyhyessä ajassa 110 ollaan tultu alas. Kyllä. Ettäpä chille. Tällaisia juttuja. Toivottavasti videoni oli viihdynnällinen. No olihan se. Te nautitte siitä, tulitte tyytyväiseksi, saitte tyydytyksen, jne. Niin. Ja näin. Ja edespäin. Kyllä. Ei muuta kuin siellä edellä alkeen, että peace ja boy, cheese and puah!